Useissa kunnissa on jo pitkään käytetty TEAVISRin tietoja tunnuslukuina vuosittaisessa ja valtuustokausittaisessa toiminnan ja talouden suunnittelussa. Oulun kaupunki on yksi hyvä esimerkki. Liikuntajohtaja Niina Epäilys esitteli vision Oulun liikuntapalveluista maan innostavimpina ja asiakaslähtöisimpinä liikuntapalveluina jo ensimmäisessä kansallisessa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen päivässä 2012. Tänä päivänä TEAVISRin tiedot ovat käytössä Oulun sivistys- ja kulttuuripalveluiden vuosittain seurattavina tunnuslukuina ja työkalusta on saatu aitoa hyötyä toiminnan kehittämisessä, suunnittelussa ja johtamisessa. Palveluiden järjestämisohjelma sisältää keskeiset kaupunkistrategiaa täsmentävät, kuntalaisten hyvinvointia vahvistavat ja hankintoja ohjaavat painopisteet. Ohjelman toimeenpano toteutetaan talousarviossa ja käyttösuunnitelmissa. Oulun talousarvio, lautakunnan käyttösuunnitelma ja yksityiskohtaisella tasolla alueelliset kehittämissuunnitelmat konkretisoivat kaupunkistrategian toimeenpanoa, josta toimialan tietojohtamisen kautta saadaan johtamisen eri tasoille luotettavaa ja analysoitua tietoa. Sivistys- ja kulttuuripalveluiden keskeiset kaupunkistrategiaa tukevat tavoitteet on esitetty indikaattoreiden käyttötalousosassa. Sivistys- ja kulttuurilautakunnan toiminnallisten tavoitteiden tunnuslukuina käytetään TEAVISRin 7 kokonaisuudesta 3. Liikuntaa, perusopetusta ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä lukiokoulutuksessa. Onnistumisen kriteerit on asetettu korkealle, eli tavoitteena on olla kaikilla näillä 3 osa-alueella kuntien parhaassa 4:nneksessä, eli TEAVISRin osoittamalla vihreällä alueella. Oulussa TEAVISRin tulokset käydään läpi, esitellään ja niistä keskustellaan yhdessä, mutta niistä myös viestitään aktiivisesti. Kun TEAVISRin tiedot päivitetään kansalliseen järjestelmään, niistä tiedotetaan aina myös Oulun kaupungin verkkosivuilla. Aktiivisella viestinnällä halutaan vahvistaa tiedolla johtamista ja kehittämistyön etenemistä. Vuosittaisen työn lisäksi valtuustokausittaisessa hyvinvointikertomuksessa tehdään monipuolinen näkymä kuntalaisten hyvinvoinnista ja terveydestä sekä niihin vaikuttavista tekijöistä. Väestön hyvinvoinnin tilaa seurataan muun muassa kaupungin omien toimintatietojen, sähköisen hyvinvointikertomuksen indikaattoreiden, kouluterveyskyselyn sekä alueellisen terveys- ja hyvinvointitutkimuksen kautta. Kokemustietoa kerätään sosiaali- ja terveysjärjestöiltä. Kuten edellä kuvattiin, palvelualueet kohdentavat tarkemmin resurssit ja määrärahat omissa käyttösuunnitelmissaan. Myös TEAVISRin indikaattoreita käytetään hyvinvointikertomuksessa ja tuloksista todetaan, että strategisessa johtamisessa sekä liikuntapalveluissa on terveyden edistämisen aktiivisuus ollut hyvällä tasolla. Kehitettävää on perusterveydenhuollon ja perusopetuksen osa-alueilla. Tässä liitteessä ovat näkyvissä kaikkien ikäryhmien indikaattorit ja siinä kuntajohdon sekä perusterveydenhuollon TEAVISRin kokonaispisteet. Hyvinvointikertomuksen sekä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman laadinnassa kannattaa miettiä, mitä TEAVISRin 7 kokonaisuudesta niissä käytetään ja pyrkiä nostamaan konkreettisia toimenpideehdotuksia vertailutietojen avulla. Toivottavasti Oulun esimerkit ja tämän verkkokoulutuksen tietokäyttöön tehtävät auttavat sinua hyödyntämään tietoja niin vuosittain talousarvio- ja käyttötaloussuunnitteluvaiheissa kuin valtuustokausittaisessa hyvinvointikertomustyössä.